Tervehdys ja tervetuloa Turun yliopiston kasvitieteelliselle puutarhalle ja luonnollista kemiaa videosarja pari. Tänään jatketaan vähän näiden uusien kasvikylttien avaamista ja jos olette katsonut vielä sitä eka videoa, niin kannattaa kurkata se ehkä tähän väliin. Ja ennen kuin mennään tarkemmin katsomaan näitä mittareja, mitä ne tarkoittaa, niin voidaan todeta, että tämä kaikki data, mitä näistä kylteistä löytyy, tämä kemiadata, niin tämä perustuu meidän omiin tutkimustuloksiin. Vähän niin kuin yliopisto ylipäänsä, että kaikki opetus aina perustuu tutkimukseen, niin sama juttu se on näillä videoillakin. Meillä tämä lähestymistapa näihin yhdisteisiin, niin se on vähän erilainen varmaan mitä normaalisti kemisteillä, eli me ei yritetä pelkästään löytää näistä kasveista uusia lääkeaineita. Et meillä on vähintäänkin yhtä tärkeää se, että me opitaan ymmärtämään sitä, että miksi kasvit tekee näitä yhdisteitä ja mitä rooleja näillä yhdisteillä kasveissa on. Ja voidaanhan näitä yhdisteitä käyttää vaikka hyönteisten karkottamiseen, niillä voidaan vähentää märehtiöiden kasvihuonekaasupäästöjä, niitä voidaan käyttää vaikka jätevesien puhdistamiseen. Eli todellakin kasvien puolustusyhdisteistä on moneksi. Kemiamittareista täältä nähdään ensimmäisen antioksidantit ja varmaan tunnetuimpia antioksidantteja C-vitamiinin lisäksi on polyfenolit, esimerkiksi flavonoidit. Ja polyfenoleja löytyy ihan näistä kaikista kasveista, ihan kaikista kasvin osista. Mä oon kuvannut näissä kasvikylteissä antioksidantteja appelsiinin siivuilla ihan vaan sen takia, että en kuvittele, että kaikki tietää millainen on C-vitamiini ja flavonoidi kemialliset rakenteelta. Mutta kaikki varmaan tietää sen, että appelsiinista löytyy antioksidantteja, kuten C-vitamiinia ja muun muassa tämän näköistä flavonoidia, hesperidiini. Nähdään rakenteesta käytännössä 2 sokeriyksikköä kiinni perusflavonoidirungossa, eli diglykosidinen flavonoidi kyseessä. Tällaiset luontaiset antioksidantit, ne suojaa kasvisolukkoa ja ihmistäkin, jos ihminen nauttii näitä yhdisteitä, niin muun muassa haitallisilta happiradikaaleilta. Ja kasvia tämän näköiset flavonoidit, niin ne pystyy myöskin suojaamaan ylimääräiseltä haitalliselta auringon UVB-säteilyltä. Eli käytännössä antioksidanteista on aika monenlaista hyötyä myös kasville. Seuraavaksi me nähdään näissä kemiamittareissa hapettuvat yhdisteet. Ja ne toimii omalla tavalla ihan päinvastoin mitä antioksidantit. Eli ne saattaa itsessään aiheuttaa hapettavaa stressiä. Ja ne voi olla näille kasveille tosi tärkeä puolustuskeino kasveja syöviä hyönteisiä vastaan. Tavoitteen esimerkiksi harmillinen hapettava stressi hyönteisen sisällä. Nämä yhdisteet voi hapettua hyönteisissä 2 eri tavalla. Esimerkiksi kasvin omat entsyymit, hapettavat entsyymit, joutuu näiden hapettuvien yhdisteiden kanssa kanssakäymisiin hyönteisen suussa, kun se kasvisolukko rikkoutuu, jolloin ne entsyymit hapettaa ne yhdisteet. Toinen vaihtoehto on, että hapettuminen tapahtuu vasta emäksisessä suolessa. Ruoansulatuskanavan pH on hyönteisillä useasti hyvin emäksinä. Ja näitä hapettuvia yhdisteitä mä oonkin tässä kuvannut tällaisella ruskettuneella omenalla, mikä on varmaan kaikille tuttu ilmiö. Kun omenasta haukkaa palan pois, niin omenan omat entsyymit alkaa pikkuhiljaa hapettamaan omenan polyfenoleita ja se omena muuttuu pikkuhiljaa ruskeaksi. Käytännössä osa näistä kasvien antioksidanteista voi myös toimia helposti hapettuviin yhdisteitä. Eli joilla yhdisteillä on tämmöinen mielenkiintoinen kaksoisrooli. Ja kannattaakin näistä kylteistä katsella sitä, että millä tasolla antioksidantit, millä tasolla hapettuvat yhdisteet, onko ne samalla tasolla vai löytyykö sieltä mielenkiintoisia eroja. Sitten mulla on kolmantena kemiamittarina täällä tanniinit. Ja tanniineja mä oon kuvannut tällaisella vuodalla, eli parkitulla nahalla. Käytännössä sen takia, koska tanniini on käytetty jo yli 3000 vuotta nahan parkitsemiseen. Ja tässä nahan parkitsemisessa niin käytännössä tanniinit sitoutuu erittäin voimakkaasti nahan pinnan kollageeniproteiineihin. Ja sitä kautta vuodasta tulee entistä kestävämpi ja joustavampi. Ehkä vielä paremmin ihminen tuntee tanniinit kumminkin punaviinin ainesosina sellaisille, mitkä aiheuttaa limakalvolla kuivattava, supistava tunte. Joku tykkää, toinen ei. Samalla tavalla esimerkiksi joku hirvet ja peurat saattaa tuntea tanniinit epämiellyttävinä kasvien puolustusyhdisteinä, jos ne erehtyy syömään jotain tällaista liian tanniinirikasta kasvia. Toisaalta sitten taas osa eläimistä on sopeutunut tosi hyvin kasvien korkeisiin tanniinipitoisuuksiin.
Vähän niin kuin osa ihmisistä tykkää pelkästään tanniinisesta punaviinistä. Eli liika yleistäminen taas tanniininkin kohdalla, niin se on yleensä harhaanjohtava. Ja koska näistä kasveista löytyy satoja, ellei jopa tuhansia erilaisia tanniineita, ja koska niitä tunnetaan niin perihuonosti, niin näillä videoilla mä nimenomaan yritän nostaa tanniineja vähän esiin. Tanniinien jälkeen sitten täällä kemiamittareissa tulee vastaan lääkinnälliset yhdisteet. Aika iso joukko erilaisia yhdisteitä, joilla on potentiaalia joko lääkkeinä tai lääkkeen kaltaisina yhdisteinä. Ja niin kuin todettu, niin kasveista tosiaan löytyy jo tunnettuja lääkeaineita, ja niissä suurin osa on alkaloideja tai triterpenoideja. Pari esimerkkiä. Tässä nähdään esimerkiksi rohtosormustinkukan dikoksiini, joka on sydänglykosidi, eli sitä käytetään muun muassa sydämen vajatoiminnan hoito, ja sitten oopiumunikomorfiini, joka on sitten alkaloidi ja tietenkin tunnetaan kipulääkkeenä. Ja tällaisia esimerkkejä mä sitten nostelen täällä eri lajien kohdalla esiin. Ne alkaloidit varsinkin, niin ne on keskushermostoon yleisesti vaikuttavia aineita, eli jos me löydetään jostain kasvilajista alkaloideja, me voidaan aivan hyvin antaa sille lajille pisteitä tässä lääkinnällisten yhdisteiden kategoriassa. Ja mä itse tulkitsen tätä kategoriaa ehkä vähän normaalia avarakatseisemmin, koska näitä kasvien yhdisteitä voidaan myöskin käyttää esimerkiksi eläinten lääkitsemiseen. Ja parhaimmillaan tilanne on silloin, kun näitä yhdisteitä löytyy luontaisesti sieltä eläinten kasviravinnosta, jolloin ne tavallaan toimii lääkeaineina, mutta niin ei lääkkeenomaisesti. Me ollaan esimerkiksi tutkittu sitä, että millainen kasvien tanniineja, tietynlaisia tanniiniyhdisteitä voitaisiin käyttää eläinten loislääkkeinä tai loislääkkeiden korvaajina. Ja silloin, jos näistä lajeista löytyy sopivia tanniineja, niin sille lajille voidaan antaa myöskin pisteitä tässä lääkinnällisten yhdisteiden kategoriassa. Viimeisen kemiamittarin me nähdään täällä kemiallisen monimuotoisuuden lukemat jokaiselle kasvilajille. Käytännössä tämä on aikaisempien kemiamittarien tavallaan yhdistelmä ja sitten vielä pikkasen kaupan päälle. Eli kemiallisessa monimuotoisuudessa me lasketaan, kuinka paljon yhdisteitä nämä lajit tuottaa. Ja tämä on sillä lailla ehkä näistä mittareista kaikkein mielenkiintoisin. Mä oon itse ainakin tosi häkeltynyt siitä tiedosta, että miten on mahdollista, että yksi tällainen kasvilaji saattaa tuottaa jopa yli 10 000 yksittäistä kemiallista yhdistettä. Yli 10 000. Aika hurja lukema. Osa on rasvaliukosia, osa on vesiliukosia. Osa on pieniä, osa on hirvittävän suuri. Osa on kauhean vähän, osa on kauhean paljon. Onhan käsittämätön tämä monimuotoisuus, mitä löytyy kasvikunnasta, kun ottaa huomioon, että täälläkin on tuhansia lajeja. Jos jokaisessa on tuhansia yhdisteitä, niin siinä sitä monimuotoisuutta on kerrassaan. Siinä oli nyt näiden kasvikylttien kemiamittarien selitykset. Tulkaa itse tämän käymään vertailemaan lajeja toisiinsa. Yrittäkää löytää täältä kasvihuoneesta kasvikunnan kemialliset kuninkaat. Osa näistä lajeista saattaa näyttää tämmöiset vähän mitättömiltä, mutta ne voi olla kemiallisesti tosi mahtavia. Tai joku toinen laji saattaa näyttää tosi loistavalta, mutta on kemiallisesti ihan mikkihiiri. Mahtaako täältä löytyy sellaisia lajeja, että näyttää loistavalta ja kemialliset koostumukseltaankin vielä tosi monipuolinen? Kyllä löytyy. Joka lähtöön löytyy lajeja. Tulkaa ihmettelemään. Täältä löytyy nyt sitten kasvikylteistä QR-koodi, joita me paljastetaan 1 per viikko. Ja siitä QR-koodista pääsee kiinni kasvivideo ja vähän muuhunkin tietoa siitä lajista. Mä oon yrittänyt sillä videolla nyt kerätä jotakin kiinnostavaa kemiallisesti jokaisesta lajista erikseen. Ja lopuksi sillä videolla näytetään jotakin sellaista, mitä näistä kylteistä ei löydy ollenkaan. Eli tämä kasvien biologinen evoluutio tunnetaan kohtuullisen hyvin ihan tuonne yli 100 miljoonan vuoden päähän. Mutta mitä ei tunnet kovin hyvin, ainakaan yhtä hyvin läheskään, on kemiallinen evoluutio. Eli miten näiden kemiallisten yhdisteiden kehittyminen on kulkenut käsi kädessä kasvievoluution kanssa. Just tätäkin aspektia me tutkitaan aktiivisesti Turun yliopiston kemialaitoksella. Ja sen takia jokainen lajivideo päätetään sen lajin kemiallisen evoluutiopisteisiin. Käytetään samaa mittaristoa 1–5 kuin täällä muissakin mittareissa. Ja hei, sitten ei mitään muuta kuin tervetuloa tämän Turun yliopiston kasvitieteelliselle puutarhalle. Tutustumaan näihin loistaviin kasveihin ja niiden vieläkin mahtavampaa kemiaa. Moikka! Nähdään!